Minä haluan kävellä kotikaupunkini kaduilla, katsella sen ehjiä kivitaloja, poiketa miinoittamattomaan merenrantaan. Minä haluan katsella puistoissa varpusia, ohi käveleviä ihmisiä, en ylitseni kiitäviä pommikonelaivueita. Minä hyväksyn auringon, eläimet, metsät, vedet ja vuoden ajat. Minä kunnioitan rauhaa rakastavan ihmisen elämää ja kuolemaa. Aseet eivät puhu minun kieltäni. Minä en hyväksy maailman imperialistien jokamiehen oikeutta valtion kaatoihin, hallitusten horjutuksiin, heidän henkeä salpaavaa ylimielisyyttään. Rauhaa ei rakenneta rakentamalla sotilastukikohtia maailman joka kolkkaan. Sotilaallinen arjenhallinta arpeuttaa maan. Ohjukset eivät kohenna ihmisoikeuksia. Antakaa meidän elää rauhassa.